5 hippua. Ja 20 pääsee jatkoon. Pentti, Vesa, Jouni, Markus, Sami, Geir, Marko, Pekka ja Matias. Hei ja Matias! Paljon olla vettä putkessa lasit päässä. Kilpailijat valmiina, Peskäinen vastuullit kaikki nyt vielä kertaillaan. Jukka siinä jo pesestä. Ropsit. Se oli niin kivan näköinen, kun se oli tosi takki tänne ja kädet näin ja sitten... No niin, mä lasken 3 ja sitten tulee herähdys. 1, 2. Mä en nimittäin kuullut sitä ollenkaan sitä kongia. Aha, se on se. Mä enää sit kun mä kerkesin. Ja tulokset miesten ensimmäisessä erästä. 5 hippua oli piilotettu ja niin kuin sanoin 19 löysi kaikki 5 hippua. Veikko Keränen, Martti Mäki-Laurila, Hannu Raja, Antti Seppälä, Raimo Sele, Mika Lahti, Reijo Nivala, Matti Kotimäki, Tero Kyllönen, Miska Miettunen, Tapio Teuho Markkola, Marko Touru, Vesa Veijalainen, Johannes Hansse, Teijo Loikkanen, Reino Halappa, Jukka Kilvelä, Keijo Sallinen ja Seppo Saresto löysivät 5 hippua ja Väinö Kukkola viimeisenä jatkoon. Putosivat Reijo Eskola, Jon Rossi, Iisi Kuisma, Vili Roos, Mauri Karttinen, Kari Vilkman, Satu Kankaanpää ja Lasse Nunsiainen. Onko sitten paukku? Soskavi Byyttä. Yllerbyxor. Yllerbyxor. Du får min kacka också. Nu börjar han blocka. Om du vill köpa den. Eller byta. Matias siellä toimii jo. Hei ja Matias! Eir poimii, Jouni poimii. Jannekin rupeaa toimimaan. Jari, sä oot ihana! Oj, han är så snabb här. 20. Pentti ja Jari oli just samaan aikaan. Siinä oli 201, eli Pentin numero oli 20 nopeasti. Bra! Janne Kannistokin tuli valmiiksi, Markus Iltanen, Marko Patokallio, Matias, ready.